Morjesta, meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa jälleen kerran Maisummerkaarin pariin. Meillä on olisikaan tänään viimeinen päivä heinäpaljen parissa, ja sitten kun saadaan fyrkkaa, niin sitten saadaan ostaa mielettömät setit tuolta fleetaneita ja päästään lopultakin kasaamaan sitä ropalesta läjähän. Mut tosiaan, hommaa on hommaa, piisaa hommaa riittää. Siitä ei päästä mihinkään ja tekemistä on paljon, elikkä seuraavaksi lähdetään hakemaan sitä ison tien vierestä paaliläjää. En tiedä yhtään montako paalia siellä on, mutta lähdetään hakemahan ne. Mun tuli mieleen, että saisinkohan mä ruskohon ne paalit, en mä saa millään ruskohon laitettua niitä paaleja, mitkä on siellä. Ei se vaan onnistu. Turhaa edes. Ei. En saa ruskolla tuotua niitä kolmia paalia. Jotta kyllä ne tänne kärrylle pitää saada. Ainut vain tympeys on se, että mun pitää ottaa ja mennä tästä isolle tielle nyt. Niinku suorinta tietä ja sitten isolta tieltä pikkuisen matkaa oikealle, niin sitten tulee vasemmalla puolella pellolla. Pellolla tulee paali ja sitten mun pitäisi taas periaatteessa jää niinku takaisinpäin ja näin, että mä pääsin sitten taas takaisin. Niin se on vähän semmonen monen mutkan kautta pitää ajella ja se on nyt vähän, se on, kestää vain niin järkyttävän kauan. Menee tosi paljon aikaa siinä tässä traktorilla ajellessa, mutta eipä siinä auta. Näin se on mestari asia suunnitellut, niin me tehdään. Siellä näkyy meidän paaliläjä, mikä pitää käydä hakemassa, niin oi että, lähelläkin ruvetaan olemaan. Mä yritän nyt tehdä sellaisen jonkun tosi siistin paketin, että josko me saataisikin haettua ne kolme sitten vielä tähän lisäksi, niin olisahan se nyt, sehän olisi aivan mielettömän hieno homma. Josko kävisi sellainen tuuri, että saataisiin ne kolme vielä haettua sieltä muorin nurkilla. Tai no ei se nyt ihan muorin nurkilla vielä ole, mutta en tietysti paljon toisinkaan ole. Niin kokeillaan tehdä joku idiootti hieno. Oho! Throw strength. Ei oteta mitään throw strengthia nyt käyttöhön, vaan yritähän tämä vain nyt hoitaa sillä hienosti. Hienostuneesti. No menee sitten vittu sille puolelle, kun kerta. Jos tohon saisi niinku sillä niinku kaksi ikään kuin vierekkäin. Se ei ihan mene. Kun se ei ihan perkele mene siihen. Se on niinku niin kintahalla. Mutta se ei vaan aivan täysin mene siihen. Siis mitenkään musta tuntuu, että kun on katsonut jotain niitä kuvia, kun jengi on näitä laittanut, niin nämä on kyllä mahtunut tänne vähän paremmin ja nyt tuntuu, että nämä ei niinku sovi ollenkaan. Onko näiden paalien kokoja vittu menty muuttamaan? Tää on jotenkin niinku tuntuu vähän siltä, että no mihinkähän tuo paali on matkalla? Meetkö se sinne vai minne sä meet? No ne. Siihen se. Saisiko tuohon päälle sitten vielä niinku sillai nätysti laitettua? En tiedä. Katotahan. Onhan se tietysti vähän painoa jo. Saisiko yhden paalin tuonne traktoriin sisälle? Kyllä siellä mahtuu itsestä vielä touhaamaan, ei se nyt ole. Niin, että saisiko tämän yhden täällä pysymään täällä? Sillain niin kuin voisiko toi pysyä tuolla?
No, pian se kokeillaan. Kokeillaan. Jos se pysyy siellä, niin sitten meillä voi olla chanssi. Jotta meidän ei tarvitse tätä nyt enää sitten lähteä kolmatta reissua heittämään. Heittämään. Siis, no, minä en usko mihinkään, mutta mä kyllä luulen, että se putoaa sieltä. Ainakin tuossa, kun hieta tietä pitkin pitää ajaa, niin mä kyllä pelkään, että se sitä putoaa. Mistä se sai? F9. Ha, hyvinhän tämä tulee täällä. Entä on mitään hätää. No ne. Ymmä vierähän kuulkaa sellainen ylikuormasatsi, jotta ei tosikaan. Käydään hakemassa ne kolme paalia. Nehän sopii tuohon ihan hienosti nyt sitten. Ja sitten siellä on siellä fleetarilla on se yksi paali. Niin me saadaan periaatteessa aivan tupaten täyteen yksi kärry. Me jätin nimittäin fleetarin pihaan sen yhden paalin. Yhden paalin, minkä mä otin sitä matkahan. Niin se on nyt keskellä fleetarin pihaa se paali, että josko me päästäis tällä tavalla nyt tämä paalikeikka heitettyä, niin olisi kyllä ihan sikamahtava juttu. Saatais fyrkat tästä ja sitten saadaan nostaa paat osa. Sitten saadaan nostaa satsumahan osa. Ai että, kyllä kelepaa. Että kun mä haluaisin tommosen korollan itsellenikin tässä pelissä, olisi kyllä hieno. Taas saavutaan tänne surulliselle työmaalle, missä on heinäbaaleja. Perkele, täällä oli kolme kappaletta. Mä muistin, että näitä oli kaksi, mutta näitä olikin kolme. Voi kökkö. Ja se yksi paali putos totta kai tuolta. En tiedä mihinkä putos. Jäi johonkin matkan varrelle. Ei kai se nyt niin tarkkaa sitten ole. Minne jäi? Jäi kuitenkin. No, mene sitten sinne toiselle puolelle. Mene jomalle kummalle puolelle. Vittu. Saisiko siihen perähän vielä menemään yhden? Mä epäilen, että sekään ei onnistu. Paitsi tietysti, jos pitää takalaidan auki, niin sittenhän siihen perälle tietysti menee. Jos se onnistuisi, niin sitten olisi aivan taivaallinen. Sitten olisi ihan optimaalinen systeemi, jos se toimisi oikeasti. Vittu, kun nämä on isoja nämä paalit mukaan. On nämä nyt oikeasti sen isompia kuin nuo edellisekkään. Luulisin, että ei, mutta en tiedä. Katsokaapas, mikä latolöytö täällä on. Joku ihan mieletön laite. Ha! Tyhjä lato. Kosh! Juu! Oho! Niin, se tietysti, että joo, jos jättäis ton lavan auki, niin se voisi tietysti toimiakin. Tai katsotaan miten tää menee, kun tää laittaa tän baalin tähän. Näin. Noin. Sitten otetaan. Oho, väärä. Tuo, kokeillaan laittaa tämä släbäris kiinni. Noni, jumalauta. Nyt on kuulkaa baalia. Makkaraa. Aha. No, tämä on tällainen pussi. No niin. Nyt ei ole kuulkaa mitään hätää. Nyt saa vetää bissejä ja tota niin. Niin. Ei pitää sen näljän yllättää. Me voidaan jopa onnistua tässä, että saadaan vietyä kaikki, sikäli mikäli.
nyt sitten vain kamat pysyy kyytillä. Sehän se hyvin pitkälti on. Mua jännittää se yksi olokipaali tuo sitten, kuinka se pysyy, kun se on jo tossa valmiiksi vähän tollain hasusti. Vaihda jo sitä kuvaa. Ei kyllä, täytyy sanoa, että ei kyllä tiedä mitään sitä paalista. Eikä sen paalin olemassaolosta. Kyydissä on. No niin, siinähän se yksi on, mikä putosi. Ei se nyt kauhean kaukana. Mutta nyt huomasinkin sellaisen asian, jotta mehän ei saarakaan niitä osia nyt sitten ennen maanantaita. Koska nyt on perjantai. Vittu, ei, se olikin vaan. Se olikin vain tuo juna. Ei ollutkaan. Ollutkaan tota niin. Niin. Okei. Kuinkahan tässä käy, kun lätkäsee laidankin? Kyllä ne siellä pysyy, saatana. Kyllä ne siellä pysyy. Ei on muuta kuin ovi kiinni ja menoksi. Joo, hyvin ne siellä tulee. Jaa, no eipäs tullutkaan. Eipäs tullutkaan. Elikkä tuo yksi paali meinaa teettää nyt meillä vähän oikeastikin ongelmaa. Se on se sama paali, se haluaa jäädä tuohon mutkahan. Kävi kuinka kävi, niin se haluaa siihen jäädä. Mä en oikein tiedä, mitenkä sen sais, koska sitä nyt ei saa oikein, se ei pysy piikilläkään. Niin mä en saa sitä vietyä silläkään lailla. Eikä se tahdo oikein pysyä tuolla raktorinkaan kärryllä. Mutta kun en mä halua enää tulla tänne kolmatta kertaa, mä haluan tämän homman niin kuin hoitaa nyt niin kuin kertalaakista. Ja mä haluan, että se myöskin toimii nyt sitten. Älä pyöri sieltä. Onne. Sehän meni sitten kätevästi. Tota. Pelaanpas jotain uutta systeemiä. Jos tuon laittaa tuohon nuon. Ja sitten jos ottaa tuosta tommosen paalin, niin pystyykö sen pyörittelemään esimerkiksi? Kun se ei, kun se ei vittu, kun se ei mahdu tuonne.
Tämä on nyt hyvin epäergonomia tässä, niin kuin, kun nämä ei vittu sovi tänne kärryyn. Tämä on kieltämättä vähän ongelmallista. Jumalauta, kun tämä hyytyy tähän! Oikein niin kuin tiedä, millä vaihteella tämän pitää sajaa tämän kohdan. Hyytyy tähän niin helvetin lujaa. Lovi kolmoin on vähän liikaa, lovi kakkoin on taas liika vähän. Saakeli, no ei, lovi kakkosella se menee. Mutta nyt ainakin vissiin on paalit pysynyt kyytis, kun ei ole laittanut takalaitaa kiinni, niin ne ei rupea siellä bugaamaan. Jotta nyt on oikeasti mahdollisuus siihen, että saadaan kaikki vietyä koko lauta. Vielä kun keksitään, kuinka se yksi vielä. Ja tietysti jos se ottaa tosta vain kiinni ja tuosta kädessä sit tuossa raktorin ulkopuolella, niin. Eikö se sillä lailla periaatteessa onnistu? Niin joo, mutta en tiedä muuta kuinka siinä käy. Se voi olla, että se ei välttämättä toimi. Se voi olla, että se ottaa tästä raktorista kiinni ja sitten on menoa. Mutta katsotaan, kun päästään pelipaikalle. Fleetarin nurkille ja täällä on vielä tuo yksi kirottu heinäpaali. Jotta se pitäisi jotenkin vielä saada viriteltyä tuonne kyyttihin. Ja niin. Mä en tiedä mitä. Se on vähän semmonen. No. Jos tämä onnistuu. Mennähän tällä. Jos tämä vaan toimii, niin mennähän näin. Tää on vain kattua, että tää ei todellakaan pökkää tuohon raktoriin. Nimittäin sitten ollaan totaali kuses, jos tää pökkää tuohon raktoriin. Mutta mä voin sanoa, että nyt kun tämä on tehty, niin tätä ei tehdä enää ikinä. Jumalauta. Vetoja nyt. Jaksaa. Se tuon yhden pienen mäen ylähälle jaksaa. Jumalauta, mene. Heittämällä. Ei tunnu missään. Ja paalit on vielä kyytissä ja yksi kädessä. Ai saakeli, kyllä kelepaa. Melkein jo tuli sellainen, että voi vittu, jos tää jää tähän nyt, niin heitä mettähän koko helvetin videopeli. Mutta ei tarvinnut toistaiseksi vielä heittää. Se meni. Se jaksoo sen ylhäällä. Mä muistan, että joskus mä oon vetänyt tällä näin romuautua tällä raktorilla täällä, niin onko se tää seuraava mäki, mikä oli niinku kaikkein pahin tuolta kylältä päin tulles, niin ei jumalauta, niistä romuautoa ei saanut muuten tästä mäestä ylhäällä. Jos nyt oikein muistan. Ja nytkin pitää heittää kyllä ihan varmasti sitten ykkönen silmähän ja sillä. Jaksaa. Jaksaa, ei tunnu missään. Älä rupia hypyyttämään nyt. Ei vittu. Täällä ei ole yhtäkään paalia.
Ja mä en näe enää mitä. Voi vittu mä sanon. Nyt syö miestä. Nyt täytyy sanoa, että nyt syö miestä. Oho. Hyvä, kun ei näe yhtään mihin on tie. Ei täällä, ne on kaikki täällä pyörinyt tänne mäkeen. Voi vittu. Sitten lähdetään ja hoidetaan tää homma oikeesti nyt loppuun. Että nyt niinku... Nyt jumalauta. Nyt on vain pakko niinku saada sitten nopsaa hoidettua. Mä en oikein tiedä, koska tänne rallikansa änkee, niin... On niinku pakko nyt vain saada sillä niinku hori oppia tämä homma niinku. Mihin aikahan täällä rallit alkaa? Helvetti. Kyllä oli viimeinen ylämäki. Ja kun mä pelkään, että siellä tulee toinenkin semmonen ylämäki, mistä Kekmetti ei tahdo jaksaa mennä ylhäälle. En mä tiedä, olisiko ollut järkevämpi ehkä lähteä tosta Fleetarin kohdalta sitten menemähän niin kuin tuonne. Mutta nyt mä ainakin tiedän sen, että tästä mäestä niin ajetaan ensiksi tämä traktori tuonne ylhäälle. Ja sitten vasta ruvetaan ihmettelemähän tuolta niin paalia kyytille. Niin saatana. No kauhea sotku. No siinä on rallikansalla vähän ihmettelemistä, jos on... Jos... Rallit alkaa nimittäin kauhean nopeastikin, niin... Kello on varmaan tämän 6 pintaan tällä hetkellä. Sen verran, että täällä on valoista tullut, niin... Olisiko se tässä? Pääsenkö mä tästä liikenteeseen? Pääsen varmaan. No mä uskon, että mä tuosta pääsen. Ei kai siinä mitään. Otetaan tosta ensimmäinen uhuri kyyttihin ja... Laitetaan se tuonne niin vitun laitaaselle, kun onnistuu. Sitten seuraava uhuri kyyttihin. Ja se samahan... Laitaa sen niin hyvin kuin onnistuu. Yes, nyt on 2. Tämä on ollut kyllä oikeasti niinku semmoinen homma, jotta kun oikeasti kun tämä on tehty, niin en enää ikinä koske tähän. Tämä on ollut niinku, tämä on ollut ehkäpä niinku, mä pidin mansikan poimintaa aivan perse jopina, mutta tämä on niinku, se mansikan poiminta ei edes ollut vielä perse jopi, kun vertaa tähän. Tämä on oikeasti aivan perseestä. Tämä on niinku jotenkin niinku sillä lailla, jotta tota niin. Tämä ei ole tippaakaan hauskakaan. Ja sitten niinku, mitä tästä saa 3 000 rahaa? Niin ei helvetti. Se rahakin on vielä vähän sellainen, vähän niinku helvetin huono, mitä tästä saa niin. Tämä on vähän sellainen niinku, että jaa. Ja vähän jännittää jaksaako tuo ja montako ylämäkiä tuossa vielä tulee, kun en minä muista. Mutta olisi varmaan kannattanut ihan oikeastikin tehdä sillä lailla, että olisi ottanut tuosta ja niin kääntynyt isolle tielle ja kiertänyt ison tien kautta Teimolle ja sitä kautta sitten
sitä kautta sitten vienyt nämä balletskiinit, mutta tota niin, niin me nyt tehtiin tää tällä lailla ja onpa tässä nyt sitten ollut tekemistä. Joku rallikuski tuohon ajaa tuohon mun traktorihin ja se kajahtaa tuohon ja ei kai ne rallit nyt vielä tähän aikaan alkaa. Kai mä uskoisin, että mä kerkeän vielä. Toi toivoisin, että ehtisin vielä, kun ei täällä ole vielä edes rallikansaakaan paikalla, niin kova on luotto. Kova on luotto. Noni, sieltä yksi paali. Tuu tää ottaa tän muuten kaukaa kiinni tän paalin. Noni, se on siinä. Sitten pannaanhan tuo yksi paali ja se yksi vierähän käsissä, koska se on ainut mahdollisuus. Mahdollisuus. Tai voi sitä kokeilla tuonne tietysti tuonne kärrynkin päälle, mutta se ei siellä vain oikein toimi. Vittu, jos olisi ollut inventorimodi, niin olisiko nää saanut inventoria? Se olisi ollut helppo. Noni, laitetaanpas tuo tuohon. Noni, se pysyy siinä, jumalauta. Nyt sitten vielä, kun tuo traktori jaksaa tuon pienen nypyn tuosta ylähälle, niin sitten alkaa elämä hymyilyttää. Tai no, ei välttämättä. Tämä oli kyllä aika perkeleen jyrkkä nousu. Mutta katsotaan nyt kuinka äijän käy. Mulla on oikeasti tästä sellaiset ihan semipienet pelot, kuinka tässä tulee käymään. Mutta mä olen nyt päättänyt, että tämä on niin kuin tämän homman viimeinen jakso ja se saa myös pysyä viimeisenä jaksona. Mä en enää näitä paalihommia kyllä tee. Pysy siinä. No niin. Sitten otetaan tuo pois käytöstä. Painuahan tänne traktorin hyttihin. Ove kiinni ja driving mode päälle. Tätähän tuo. Joo, no ei ne vielä on ne. Ei vittu. Mähän joudun vielä tekemään niin, että näin. No niin. Joo, ja ainakin nyt toistaiseksi näyttää ihan hyvältä, jotta siellä paalit nyt pysyy, kun ne on hyvin järjestelty. Mutta niin kuin miettii sitä, että siis se on ihan tuskaa saada jo niin kuin yksikin niin kuin noilla piikeillä tuonne kärrylle, niin saati sitten saada tää kaikki reipas 20, 23 vai mitä näitä on. Niin se on jotenkin ihan siis käsittämätön ajatuskin. Niin kuin siis, että voiko se olla vittu mahdollista? No niin, jaksaa. No tuolla on sitten seuraava tuollainen helvetin mäki, mikä vähän jännittää, että kuinka käy, mutta sen näköön nyt sitten. Mitäs serkkupoika, älä nyt jumalauta osta täällä mitenkään niinku jumikses. Mitä vittua, mene nyt vaan eteenpäin. Miksi se on tossa mäessä nyt kiinni?
se hetki, kun ei saisi olla kiinni, niin se on siinä nyt kiinni. Nyt kun sen pitää, siis se menee kyllä eteenpäin, mitä helvettiä? Nyt se yhtäkkiä sitä lähtee vetämään ihan hulluna. Jätti mut tänne. Vielä on kaikki paalit kyydissä. Sitten saadaan lasketella. Ui saatana. No nyt ne rallit alkas. Sen takia se varmaan siinä vähän jumittelikin. Mistähän suunnasta sitä rallikansaa rupeaa niinku tulemaan? Nimittäin tämä ei nyt tiedä kyllä hyvää ollenkaan. Pitää melkein ajaa tuonne vähän niinku tien sivuhun. Mulla on semmonen pelko, että tässä lähtee muuten henki nyt pian. Nimittäin tuli edestä tai takaa, niin nyt tulo jo joku edestä. No lauta kumeli läheltä. Onneksi ne tulo edes edestä, niin pystyy pikkuisen niinku katsomahan, että minkämoista meisinkiä tulo niinku vastapalloihin, että vaikka niinku helvetin tympeästi tää homma nyt siinä mielessä, mun pitää pitää tätä paalia täällä, niin mä en niinku... Jumalauta, mua jännittää. Siis mua oikeesti, mua ei enää jännitäkään, mua hirvittää tämä touhu. Nyt ollaan kyllä niin kusisissa tilanteissa, että... Sagelsons. Enää ei olisi oikeastikaan pitkä matka. Enää ei olisi niin pitkä matka. Me ollaan tässä. Mutta kun taas jäädähän tähän sitten tähän. Ja tässä on muuta väliä, että kunhan ei mun paali läjä vaan porsii se. Kuinka pahoin ne lenti. Sitten tää on nyt tää raktori kyllä tässä sillä lailla, jotta kun ne tuloo rallikansa tuolta, niin mä jaan ensimmäisenä tuohon raktorihin ja sitten ei oo kyllä hyvä homma. Kärryä pitää saada pikkuisen enemmän tiesivu. Olisiko nyt? No nyt se ei ainakaan oo tiellä se kärry. Jeesus. No olipa pikkusen tuskallinen. Tuskallinen homma. Nyt on ollut niinku oikeasti niin tuskallinen tämä juttu, jotta... Helvetti. Okei. Siinä on yksi. Ja täällä on kaksi paalia. Oikeasti matka ei oo enää pitkä siihen Tohovakan tilalle, eikö oliko se Tohovakka se äijä, niin siihen tilalle ei oo enää pitkä matka. Oikeasti tosi lyhyt matka enää. No nyt tuo kärrykö rupes sitten valumahan tuonne, oi jumalauta. Ei nyt se saatanan kärry sitten valuu tuonne. Siis tämä on oikeastaan vastustaa niinku nyt joka ikisellä tavalla, mitenkä tämä peli vaan voi vastustaa, niin tämä vastustaa tällä hetkellä.
Elikkä mä joudun ajamahan tätä kärryä nyt vähän ehkä enemmän. Ehkä tähän kohtahan. Tää ukko kuoloo pian väsyhynki. No, se on nyt sitten, se on sen ajan mure se. En ainakaan vielä kuole siihen. Sinänsä ei oo hätää. Okei, yksi paali. Nyt sitten aivan kieli keskellä suuta dropatahan tuohon paali nuon. Ja sitten sieltä edestäkö puuttuu yksi paali. Joo. Sieltä puuttuu yksi paali ja sitten on vielä se yksi paali hukas, mikä oli mulla kädessä. Mihinähän vitussa se on? No tuo voi, jos tuolen pysyy tuossa, niin se saa olla siinä. Ei haittaa mua yhtään. Nyt vielä kun löydetään se yksi. Nyt kun tämä rupeaa nukkumaan tämä ukko. Ei saatana. No niin, nyt tuo heinäpaali tuota käteen ja sitten mennään. Koska jos tämä rupeaa nyt jo pilkkimäänkin tämä ukko, niin tässä on niinku, tässä tapahtuu kaikki katastrofit. Niinku ihan joka ikinen katastrofi, mitä vaan voi tapahtua. Aika jännää, että toi fatiku ei mene punaiselle muuten. Onko siinä, onko se joku jippo vai joku juttu vai mikä se on, että se ei mene punaiselle? Ovi kiinni. No ei tarvitse laittaa ovia kiinni. Okei. Mä oon yötä päivää täällä tehnyt duunia niin, että ukko rupeaa ihan oikeastikin sammumaan. En tiedä, saisinkohan mä, jos tulo rallikuljettaja päin näkyä, niin saisinkohan mä sen estettyä tällä heinäpaalilla. Sillä, että vittu, se muuten voisi toimia. Sitä pitää kokeilla, jos tulee semmoinen tilanne. Heinäpaali äkkiä tuohon eteen. Joo, kaikki paalit on tallella, hyvä homma. Tohvakan tila näkyy tuolla jo. On jukolauta. Nyt ollaan lähellä. Nyt ollaan lähellä. Vähän niinku sellainen voiton merkki. On tätä tässä jo vittu vietykin. Muutama tunti käytetty aikaa näihin paaleihin. Huh. Onko ne kaikki vielä kyydessä? Oh. Voi saatana. Mä en pystykään mihinään muualla nyt vissiin nukkumahan muuta kuin kotona. Nyt mä ajan, nyt mä sammun rattia ja sen äijän ylittä sellainen. Jäin ilman 3 000 ja sitten tota niin. Sain vielä syytteen. Kyllä vittu minkä homman järjestin. Tum mulu.
Hyi helvetti. Kyllä nyt on ollut oikeasti työmaa. No, hyvä, kun tää ukko on niin poikki, että tämä... Mä jo ajattelin, että jumalauta, oliko täällä vaan 3 paalia, että ei helvetti, että taas pitää lähteä etsimään yhtä, mutta kyllä siellä oli kaikki paalit. Kyllä siellä oli kaikki paalit. Oisko se siinä? No niin, mihin se ukko on? Noni, anna rahaa. Perkele, kun teeksin niinku koira. No niin, nyt on homma tehty. Jes! Työtä ei voi kehua, sanoo se niin. Ai vittu. Työtä ei voi kehua. Sanoo se jumala ihan oikeasti sillä lailla. Ai. Ukko on elänyt kaljalla saatana 2 päivää. Saakos fatikuoita nostettua oikein millään? Muorintyköä tietysti, jos muorintyö pääsis, niin... Tällä ei vissiin pysty ajamaan tähän puimuriin. Niin. Muorintyö kun pääsis, niin... Sillä tietysti, mutta... Mutta mä luulen, että me ajellaan nyt tästä teimalla. Nyt on niinku leikki loppu. Meikäläinen kiittää kuittaa, kiitos, että olette mukana tsiikaamassa Maisummerkaaria ja majelen tästä tämän yhdistelmän teimolle ja meen jollain omin avuin kotia tai jotain muuta vastaavaa. Ilmeisesti kuolen nyt sitten tähän, kun se tulee varmaan ralliauto pian ja eikä tullut. Tuli pitkä reissu. Mäkin ajattelin, että tänään keritään vielä käydä tanssilavalla tässä samassa jaksossa ja sun muuta, mutta ei ehditty. Surullinen todellisuus vain oli se, että ei ehditty. Vaikka tarkoitus olikin se. Mutta huomenna sitten taas jatketaan jostain systeemistä ja jotain kehitellään sitten taas huomenna, jotta mä haluan nyt mennä päästä kotiin jollakin ja nukkua päiväunet. Hei, tuolla olisi toi varaosaukko, mitähän silloin olisi myynnissä. Onko siellä mitään järkevää? Onkohan nää mihinä kuntoluokas muuten nämä osat, mitä tää ukko myi? On nää fleetarin osia halvempia. Headcasket 150, cranksafti. Vittu, nais halvempia kyllä. Nais halvempia itse asiassa, kun niin. Mähän saisin ostettua nää kaikki. Tältä romuukolta. Nyt pitää miettiä, mitä tehdä. Mutta meikäläinen kiittää kuittaa, kiitos, että olette mukana tsiikaamassa jälleen kerran Maisummerkaaria. Ja nyt minä menen tallentamaan tuonne teimolle, ennen kuin tämä ukko kippaa. Moi moi!